kanssani tänään myös ihana Riina Vogel, ja me yhdessä olemme siis todellakin vastaamme tästä ympäristökasvatuksen erikoisammattitutkintokoulutuksesta. Ja mikäli olet etsinyt jotakin oikein käytännönläheistä tutkintoa, jotakin, jonka voi tehdä työn ohessa ja joka kivasti rassaa vähän vinttiä ja samalla pääset heti soveltamaan asioita siihen käytännön tekemiseen, niin sitten olet tullut oikeaan paikkaan, koska tästä kaikesta on kyse nimenomaan tässä tutkinnossa. Ja nyt sitten seuraavan tunnin aikana me yritetään Riinan kanssa kieputtaa rautalankaan niin, että te saatte vähän paremman käsityksen siitä, että mitä se tosiaan se tutkinto sit varsinaisesti pitää sisällään, vähän siitä, mitä se käytännössä se opiskelu on, ja sitten kysykää, niin saatte silloin vastaukset juuri niihin asioihin, mitkä teitä itseänne pohdituttaa. Ja tosiaan niin nyt kun saa vielä dian vaihdettua, niin näin. Niin, eli kyseessähän on tosiaankin hyvin käytännönläheinen tutkinto, jonka järjestää siis tällainen kuin Suomen ympäristöopisto Sykli. Ja Sykli on siis tällainen valtakunnallinen koulutusorganisaatio, jossa tosiaan koulutetaan monenlaisia ympäristöön liittyviä aihepiirejä. Ja eli me tarjotaan paitsi tällaista tutkintokoulutusta, josta tänään puhutaan, niin tarjotaan myös erilaisia tilauskoulutuksia ja tehdään paljon hankkeita, joiden puitteissa myös koulutetaan ja kehitetään aihepiirejä. Niin eli tällainen organisaatio kyseessä. Ja meitä tässä niin kuin ympäristökasvatuksen koulutusporukassa, niin meitä on tällä hetkellä 5 henkeä, josta minä ja Riina tosiaan, kuten heti tuossa alussa jo mainitsinkin, niin me vastaamme nimenomaan tästä tutkintokoulutuksesta ja ollaan nimenomaan näissä asioissa sitten aina palvelemassa ja vastaamassa ja pähkimässä ja miettimässä teidän kanssa yhdessä. Ja opiskelijoiden kanssa sitten mietitään, että miten sitä tutkintoa edistetään ja mikä aina kullekin parhaiten aikataulullisesti sopii tai sisällöllisesti. Mutta meillä on täällä Syklissä on tosi paljon erilaisia kouluttajia ja meillä on kaikilla vähän erilaiset sitten osaamisalueet ja painotukset ja niinpä kaikissa näissä koulutuksissa tulette törmäämään myös näihin meidän asiantuntijoihin, Anna Haukkaan, Ulla Myllyniemen, Elina Hinkkaseen ja kenties myös Maarit Pihkala, joka on kuva tästä itse asiassa puuttuu. Mutta haluatko Riina esittäytyä itse tässä vaiheessa vielä niin kuin sun oman spesialiteetin suhteen ennen kuin mennään eteenpäin? Joo, eli tosiaan Riina Vogel, mä oon täällä Syklissä ollut nyt sellaiset 5-6 vuotta yhteensä ja aloittanut täällä hankkeissa. Ja mä olen taustakoulutukseltani yhteiskuntatieteiden maisteri, ympäristöpolitiikka muun muassa ja sosiaalipolitiikka siellä taustalla, mutta sitten sen jälkeen kouluttauduin sosionomikoulutuksen kautta varhaiskasvatuslinjalta, eli varhaiskasvatuksen opettajana olen toiminut sitten myöskin, ja varhaiskasvatuksen pedagogiikalle ja ulkona oppimiselle sykkii meikäläisen sydän, että ne on niitä mun kaikkein rakkaimpia, ja siellä se mun asiantuntijuus erityisesti on. Olen käynyt tämän ympäristökasvattajakoulutuksen, eli voin myös olla tämmöisenä vertaistukena näiden opintojen suhteen, että miltä nämä tehtävät on tuntunut ja mitä näissä tehdään. Sitten olen ammatillisen opettajakoulutuksen myös käynyt, eli tämmöisellä taustaosaamisella näiden hankkeiden jälkeen nyt sitten näitä erikoisammattitutkintoa, niin tätä koulutusvastaajan hommaa sitten hoidan. Ihanaa, kiitos Riina. Joo, ja mä olen tosiaan Juveron Satu ja itse oma taustani on siis, että olen koulutukseltani luokanopettaja, mutta myös ympäristötieteitä olen opiskellut sitä aikaisemmin ja sitten nyt ihan viime vuonna valmistuin vielä tein tällaisen ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon nimenomaan ihmisten päätöksenteon ilmiöistä ja siitä, miten se vaikuttaa erilaisiin valintoihin. Eli nimenomaan tässä koulutuksen puitteissakin aina, kun ympäristökasvatuksesta puhutaan, niin ollaan tekemisissä ihmisten mielen ja aivoitusten kanssa ja mietitään sitä, että miten voisimme edistää kestävyyttä monella eri tavalla. Niin tämän tyyppinen tausta itselläni. Ja mä oon tehnyt tosiaan
työtä tosi pitkään museoissa ja onkin täällä myös niin kuin haluan vielä tässä erityisesti painottaa, että vaikka meillä on tosi paljon meidän opiskelijoista usein tekee työtä vaikka varhaiskasvatuksen ja peruskoulun puitteissa, niin tämä tutkinto sopii myös todella hyvin myös tämmöiseen niin kuin non-formaaliin oppimiseen erilaisissa oppimisympäristöissä, kuten museo tai kirjasto tai nuorisotyö eli tavallaan ja myös esimerkiksi yrityksissä tämmöisen osaamisen kehittämiseen liittyy paljon ympäristökasvatuksellisia elementtejä. Näitä opintoja ja toisaalta niitä tutkintotehtäviä voi sitten soveltaa tosi vapaasti sitten siihen omaan kiinnostuksen kohteeseen liittyen. Ja kuten tosiaan alussa jo heti mainitsin, niin tämä kyseessä on tosi käytännönläheinen koulutus. Ja tässä on tavallaan aina 2 isoa tavoitetta, että halutaan aina ne henkilöt, jotka opintoihin leikkiin lähtee, niin heidän ammatillista osaamista niin halutaan tämän tutkinnon kautta vahvistaa. Mutta tässä on tämmöinen toinenkin iso porkkana tässä tutkinnossa, eli kaikki ne työt ja tehtävät, mitä tässä tulee tehtäväksi, niin niiden kautta pyritään myös vahvistamaan sitä koko niin kuin työyhteisön tai sen työpaikan kestävyyttä ja helpottamaan sitä, tekemään sitä ympäristökasvatusta siellä aina vaan niin kuin helpommin toteutettavaksi ja mahdollisemmaksi. Eli tämmöinen kaksi isoa tavoitetta. Ja se, mitä niin kuin tiedämme laadukkaasta oppimisesta, niin se, että samalla kun omaksuu paljon uutta tietoa, niin mitä nopeammin pääsee tavallaan käärimään hihat ja toteuttamaan ja soveltamaan sitä tekemistä sit käytännössä, niin sitä paremmin se oppi tavallaan pääsee tai että päästään hyödyntämään sitä oppia ja se vaara siitä, että se niin kuin unohtuu, on pienempi. Eli tässä työn ohella opiskelussa on myös tämä hieno mahdollisuus. Ja moni meidän opiskelijapalautteen perusteella niin on kokenut just sen, että tässä opintojen aikana sitä ikään kuin elää vähän sellaisessa, tulee sellainen tietynlainen kupla myöskin, että ikään kuin pystyy tarkkailemaan ehkä sitä omaa työtään hiukan uudesta perspektiivistä ja pystyy vähän niin kuin pohtimaan sitä, että mihin suuntaan sitä omaa ammatti-identiteettiä ja työtä haluaa viedä eteenpäin. Ja kyseessä on siis näyttötutkinto, eli se suoritetaan siis sellaisissa näytön arviointikeskusteluissa sitten ikään kuin niitä tehtäviä, kun tehdään tässä matkan varrella, niin sitten ne käydään läpi sellaisissa näytön arviointikeskusteluissa, eli tätä kutsutaan näyttötutkinnaksi. Näin. Hyvä. Ja mitä sitten, kun tutkinto on suoritettu? Me tässä askarreltiin aikoinaan tällaiset osaamislupaukset sillä ajatuksella, että pohdittiin, että mitä ihminen sitten osaa sen jälkeen, kun se on yleensä tämä tutkinto kestää tosiaan semmoisen vuosi-puolitoista vuotta, noin 14 kuukautta, ehkä se maksimi opintoaika yleisesti. Niin me pohdittiin, että tällaisia asioita me voimme luvata, että tällä koulutuksella voidaan vahvistaa. Eli me toivotaan, että meidän opiskelijat saa myöskin koulutuksen kautta enemmän voimavaroja siihen, että he pystyvät rohkaisemaan innostamaan muita ihmisiä ympärillään toimimaan kestävyyttä edistäen ja toisaalta myös arvostaen ympäristöä. Ja myöskin, että me pystytään ikään kuin pohtimaan niitä ympäristökasvatustoiminnalle asetettuja tavoitteita, soveltamaan niitä just siihen omaan työhön ja omaan toimintaympäristöön. Ja myös sille, että me saadaan vähän työkaluja siihen, että miten sitä voidaan arvioida, jotta me tiedetään, että se homma menee oikeaan suuntaan. Meillä on kevyesti myöskin käydään läpi sitä, että miten kannattaa esimerkiksi viestiä asioista sillä omalla työyhteisössä tai kohderyhmille, ja kannustetaan myös koko tutkinnon aikana ehdottomasti tekemään yhteistyötä, jos vaan mahdollista, muun muassa sen ympäristökasvatussuunnitelman, josta puhutaan kohta, niin sen ehden. Eli monet tehtävistä niin joko sitä yhteistyötä toivottavasti tapahtuu siellä työyhteisön sisällä, tai sitten voi saada kenties tukea just tästä opiskeluporukasta. Ja halutaan, että ihmisille tulee vähän ehkä enemmän semmoista ennakoivaa asennetta myös siihen, että tarkkaillaan ympäristöä ja yhteiskuntaa, nähdään semmoisia, minkälaisia muutoksia on tapahtumassa, ja toisaalta osataan sitten soveltaa ja muokata toimintaa sen mukaan. Tosi paljon ihmiset hakee tästä koulutuksesta nimenomaan menetelmiä ja välineitä, ja niitä
työkaluja tarvitaan toki ihan siinä ympäristökasvatustoimintaa, kun tehdään, mutta toisaalta myöskin sitten siinä, että osataan esimerkiksi arvioida, että mikä se tilanne kestävän kehityksen suhteen on siellä työpaikalla. Niin, niin tämän tyyppistä harjoitusta tulette myös saamaan tässä tämän tutkinnon aikana. Ja se, että koska maailmanpelastushommissa ja ympäristöasioiden edistämisessä, niin väsy tulee, jos ihan yksin yrittää koko planeetan pelastaa, niin tässä niin tämä tietynlainen, että osataan kannustaa ja innostaa myös vaikka työyhteisön jäseniä tekemään yhdessä sitä edistämään se kestävyyttä, niin on tosi iso. Ja totta kai me yritetään laajentaa sitä aina kun mahdollista myös semmoisen yhteiskunnallisen vaikuttamisen suuntaan. Niin tämän tyyppinen kokonaisuus on se ja ne tavoitteet, mitä me tälle tutkinnolle asetetaan ja mitä me toivotaan, että saadaan lisättyä tämän koulutuksen myötä. No oikeastaan ihan viimeisenä tässä, ennen kuin päästään katsomaan, mikä se tutkinto oikeastaan, mitä se pitää sisällään, niin muutama ihan tämmöinen, että mitä se käytännössä sitten on. Ensinnäkin, jotta me voidaan tarjota se koulutus mahdollisimman hyvin juuri teidän tilanteeseen sopivaksi, niin me henkilökohtaistetaan ne ikään kuin se opinnot ja aikataulut ja mietitään yhdessä ne sisällöt ennen kuin ne opinnot edes alkaa. Ja kaikki ne kehitystehtävät, joita tehdään, niin pääsääntöisesti ne toteutetaan siihen organisaatioon, missä kukin on töissä, mutta aina ei ole se tilanne, että kenties opiskelijalla välttämättä on työpaikkaa tai haluaa ehkä kaipaa jotain muutosta ja haluaa aktiivisesti etsiä ehkä uusia suuntaviivoja, niin silloin voidaan niitä kehitystöitä toteuttaa myös johonkin toiseen organisaatioon. Eli sekin on ihan mahdollista. Ja tämä meidän koulutus on toteutettu, tämä on aika monimuotoisesti toteutettu. Eli meillä on varsinkin sitten, jos hakeuduttu tuohon pääkaupunkiseudun live-toteutusryhmään, niin silloin meillä on ihan konkreettisia lähikoulutuspäiviä. Mutta me tarjotaan myös tosi paljon verkko-opiskelumahdollisuuksia juuri sen takia, että se helpottaa monesti ihmisten elämää, kun logistiikka ei tarvitse matkustaa ja se helpottaa sellaista käytännön elämää usein. Niin meillä on tarjolla siis sellaisia verkkokurssialustoja ja sitten siellä meillä on useampaakin erilaista. On Moodle-oppimisalusta ja sellaista ammattilaisen kädenjälkeen, jossa on sellaisia ihan kurssikursseja, joita voi omaan tahtiin opiskella. Ja sitten meillä on kohtaamisia myös verkossa sitten, missä on kouluttajat ja opiskelukaverit siellä kohtaamisessa. Näin. Ja tuo viimeinen kohta itse asiassa liittyy siihen, että tämähän ei ole ihan sellaista hatusta heitettyä tämä meidän tekeminen, vaan tätä linjataan ihan meillä on tutkinnon perusteet, joita seurataan, ja opetushallitus meitä siis tosiaankin myös valvoo ja haluaa kuulla aina opiskelijoilta myös palautetta, että onko mennyt noin niin kuin miten on mennyt. Niin sen takia nämä pakolliset palautteet liittyy siihen, että teiltä tullaan sitten kyselemään, että miten on opinnot alkanut ja näin. Eli tämä. Mutta vaihdetaan välillä puheenvuoroon, niin Riina, ole hyvä. Kiitos. Puhutaan siis tutkinnon osista seuraavaksi. Ympäristöalan erikoisammattitutkinto on 180 osaamispistettä. Eli tosiaan sen 14 kuukautta vuodessakin on mahdollista, tai oikeastaan ihan sen oman aikataulun mahdollisuuksien mukaan niin pystyy suorittamaan. Mutta 14 kuukautta on semmoinen vähän niin kuin standardi, mikä tässä näissä opinnoissa on. Ja tämä tutkinto muodostuu 4 eri tutkinnon osasta. Näistä suurin, eli tämmöinen niin kuin piirakan puolikas, on tämä ympäristökasvattajana toimiminen. Ja ne on näitä lähipäiviä, eli niitä, jotka on nyt sitten joko siellä Pasilassa, tai pääkaupunkiseudulla on lähinnä Pasilassa tai Helsingin seudulla, ja sitten on tämä verkkototeutus. Ja nämä on sellaiset hyvinkin toiminnalliset, erilaisia menetelmiä hyödyntäen, oli sitten verkossa tai lähikoulutuksena, niin näissä ei pönötetä eikä ole pitkiä diasarjoja, joita seurataan, vaan ne on hyvin sellaisia niin kuin sanoin, toiminnallisia ja hyödynnetään erilaisia ryhmätöitä, erilaisia alustoja ja joka kerta ollaan verkossa tai paikan päällä, niin me mennään ulos näinä koulutuspäivinä. Eli ulkona opettaminen on niin kuin vahvasti näissä meidän päivissä läsnä ja myös niin kuin, tuodaan esille luonnon hyvinvointivaikutuksia näissä päivissä. Ja
Sitten tämmöiset niin kuin yhteiset tutkinnon osat, eli mitä myös muut ympäristöalan erikoisammattitutkintoja on myös eri koulutusohjelmissa. Tämä on nyt ympäristökasvattajan koulutusohjelma, niin nämä on sitten yhteisiä muidenkin syklissä opiskelevien erikoisammattitutkintoa suorittavien kanssa sitten nämä 3 muuta. Eli siellä on valinnainen tutkinnon osa, joka on 40 osaamispistettä yhteensä. Tässä on hyvin paljon variaatioita ja näihin paneudutaan sitten siinä HOKS-keskustelussa, eli kun henkilökohtaistetaan näitä opintoja, niin siellä katsotaan sitten näitä tarkemmin vielä läpi. Siinä on mahdollisuus ottaa vaikka 30 osaamispistettä ja 10 osaamispistettä tai 1 40 osaamispisteen valinnainen. Eli se kuuluu tähän opintoihin. Toisena on työyhteisössä toimiminen, joka on 25 osaamispistettä. Ja sitten vielä 3. toiminnan kehittäminen kestävällä tavalla, KETA, on myös 25 osaamispistettä. Ja nämä kaikki 3 tutkinnon osaa, niin nämä on verkkokoulutuksia. Eli näistä ei ole vaihtoehtona sellaista live-toteutusta, vaan ne pystyy suorittamaan näiden verkkokoulutusten kautta, ja niitä järjestetään useamman kerran, niin kuin teidän, jos te aloitatte nyt maaliskuussa, niin useamman kerran teidän niin kuin opintoaikana, eli pystytte tosiaan itse valitsemaan sen teille sopivan kohdan, missä kohdassa näitä opintoja sitten suoritatte nämä 3 tutkinnon osaa. Ei käydä ihan näitä läpi kaikkia yksityiskohtaisesti, mutta näistä dioista sitten kun palaatte näihin, saatte nämä tosiaan tämän infon jälkeen itselleen, niin pääsette näkemään sitten vielä tarkemmin, että miten nämä oikein muodostuu. Eli tosiaan näissä on nämä verkkokurssit, 3 ja 1 sitten se lähi- tai verkkokoulutusmahdollisuus. Tässä siihen vielä lisäksi. No, toiminnan kehittäminen kestävällä tavalla. Tämä oli nyt se 25 osaamispisteen kokonaisuus tai tutkinnon osa, ja siinä tehdään tämmöinen kestävän kehityksen lähtötilanteen kartoitus, ja sitten myös siinä näytössä tuodaan esille sitä, miten niin kuin lähdet kehittämään toimintaa kestävää kehitystä edistävällä tavalla. Toisena oli tämä työyhteisössä toimiminen, ja tästäkin oikeastaan voidaan varmaan näitä vähän nopeammin käydä näitä. Nämä on tässä vaan lueteltu läpi. Siellä sitten viimeisessä diassa näkyy sitten ne varsinaiset tehtävät, niin niistä voitaisiin sitten oikeastaan katsoa vielä tarkemmin ne varsinaiset tehtävät. Eli tässä ympäristökasvattajana toimiminen, ja siellä on sitten kolme eri niin kuin näyttöön tulevaa tehtävää. Valinnaisia, niin kuin sanoin, niin tässä on todella monta vaihtoehtoa. Näihin pääsette sitten tarkemmin tutustumaan, kun lähdette näitä opintoja tekemään. Tässä on yksi työnjohtajana toimiminen. Tämä on niin kuin 40 osaamispisteen, eli jos olet työssäsi jo esihenkilötehtävissä, niin tämmöinen työnjohtajana toimiminen voit valita tämän valinnaiseksi tutkinnon osaksi. Toisena on, että jos olet yrittäjänä tai olet aloittamassa tai suunnittelemassa yrittäjäksi ryhtymistä, niin sen voit ottaa valinnaiseksi tutkinnon osaksi. Ja sitten ehkä semmoinen yleensä niin kuin suosituin, mitä meidän opiskelijat tekee, niin löytyy seuraavalta dialta juurikin tästä, eli kehittämishanke, joka toteutetaan tämän koulutuksen aikana. Ja se voi olla hyvin moninainen. Meillä on erilaisia, vaikka jotkut on lähtenyt vaikka oman toimipisteen pihalle tai lähialueelle, niin kotaa tai laavua lähtenyt hakemaan sille rahoitusta, ja että semmoinen saadaan, tai oman yksikön pihan monipuolistamiseen, puutarhan perustamista tai joku tämmöisen ulkona oppimisen materiaalikokoaminen, esimerkiksi retkirepun sisällön kokoaminen on yksi vaihtoehto, että hyvin monenlaisia hankkeita
on näissä opinnoissa opiskelijat aikaisemmin tehnyt. Ja se tietysti valitaan sitten aina sen mukaan, että mikä se tarve on, millaisia asioita teidän yksikössä olisi hyvä lähteä kehittämään. No tässä on vielä vähän tälleen niin kuin koitettu, tämä on aika moninaiset nämä mahdollisuudet ja tosiaan kun ympäristöalan erikoisammattitutkintoa, ja tästä näkee, että tosiaan siellä on myös vesihuoltoa ja jätehuoltoa ja muita sitten näitä niin kuin pakollisia osaamisalakohtaisia osia, niin meillä on tosiaan tämä ympäristökasvatus ja sitten on nämä kaksi niin kuin yhteistä niin kuin, pakollista osaa ja sitten tämä yksi valinnainen ja niistä sitten muodostuu se saada muodostettua teille se juuri teidän näköinen ja teidän tarpeisiin oleva kokonaisuus. No tämä on nyt se dia, mitä ajattelin, että katsotaan tästä näitä tehtäviä. Eli tässä on nyt niin kuin tämmöisellä tummemmalla nämä tutkinnon osat ja sitten siinä alla on nämä varsinaiset tehtävät. Eli tosiaan siinä tuossa kestävällä tavalla toimimisessa, niin siellä on tämä kestävän kehityksen kartoitus. Siihen on meiltä lomake, joka täytetään työyhteisön voimin ja tehdään yhteenveto sen kartoituksen tuloksista. Sitten on tämä työyhteisötaitojen kehittämistehtävät ja siellä on vähän tämmöisiä niin kuin pienempiä tehtäviä, enemmän semmoisia pohdintatehtäviä, oman uran, oman työelämän niin kuin kehittymiseen liittyvää pohdintaa ja sitten pääsee myös miettimään ja vähän semmoista niin kuin omaa työroolia ja niitä omia vahvuuksia, niin niitä sitten pohdiskelemaan tässä työyhteisötaitojen kehittämistehtävien kautta. Ja sitten on tämä ympäristökasvattajana toimiminen ja siinä tehdään kestävän kehityksen ohjelma sinne omalle organisaatiolle tai organisaatiolle, jonka valitsette ja se pohjautuu tähän kartoitukseen, mikä on tuolla KETA-osuudessa jo tehty. Ja sen lisäksi on ympäristökasvatustilaisuus. Se voi olla hyvin monenlainen. Se voi olla oman ryhmän kanssa tehtävä joku yksittäinen kerta. Se voi olla työyhteisölle, asiakkaille suunnattu työyhteisölle tai asiakkaille suunnattu tilaisuus, vaikka tai juurikin ympäristökasvatukseen liittyen. Voi olla kunnan laajuinen, eli taas tässä on niin kuin monia mahdollisuuksia ja taas niistä teidän omista lähtökohdista ja resursseista riippuen, niin sen tilaisuuden pystyy sitten järjestämään. Ja sitten on ympäristökasvatussuunnitelma, eli semmoinen teoriapohjaisempi, semmoinen, jossa luodaan niin kuin perustaa sille ympäristökasvatustoiminnalle ja sille, että miksi me näitä asioita tehdään ja mihin nämä asiat perustuu. Niin ympäristökasvatussuunnitelma pääsette myös tekemään. Ja sitten tosiaan tämä valinnainen, sen sisältö riippuu sitten aivan siitä, että mitkä tai minkä koulutuksen sieltä näistä valinnaisista vaihtoehdoista sitten valitsette. Eli moninainen kattaus erilaisia tehtäviä. Kaikki on kuitenkin sellaisia, jotka vahvasti tukee sitä teidän niin kuin, oman osaamisen kasvamista ja myös palvelee vahvasti sitä organisaatiota, johon te teette nämä tehtävät. Eli ei ole sellaisia, että tai tarkoitus on nimenomaan se, että ne palvelee ja että ne tulisi vahvasti sinne organisaation sitten käyttöön. Ja ehkä voisin sen verran lisätä vielä tuohon ympäristökasvatussuunnitelmaan, että se on myöskin tosi, että vaikka se tavallaan lähtee sieltä myös sieltä perusteista, että mietitään, että minkä takia ja tätä työtä tehdään, mutta se etenee todella konkreettiseksi siihen käytännön tekemiseen, että mitkä on juuri ne meille tässä meidän toimintaympäristössä ja meidän kohderyhmälle sopivat menetelmät ja sisällöt, millä tätä työtä tehdään. Ja mietitään myös ihan sitä, että
miten sitä sitten voidaan arvioida, että me tiedetään, että se on menossa oikeaan suuntaan. Niin ihan sellaisella pikkulisäyksellä. Kyllä, juuri näin. No sitten vielä, jos pohditte sitä, että olisiko lähikoulutus tai verkkokoulutus sitten se teidän valintanne. No ehkä semmoinen helpotuksen sana, että tietyllä tavalla teidän ei tarvitse valita, vaan te voitte hyvin joustavasti myös olla eri tai tulla välillä verkkokoulutuksia ja tulla välillä Helsinkiin tai tähän pääkaupunkiseudun ryhmään. Siihen on teille niin kuin mahdollisuus, mutta me tulemme tätä kysymään sitten Hoksissa kyllä, että kumpaan niin kuin ryhmään noin niin kuin pääsääntöisesti haluaisitte osallistua. Ja näissä on tosiaan samat tutkinnon perusteet ja samat ammattitaitovaatimukset, mutta toki on erilaisia esimerkkejä sitten ja ne toimintaympäristöt on toki erilaisia. Ja meillä, niin kuin on tässä nyt jo useamman kerran sanottu, niin keväällä alkaa pääkaupunkiseudun ryhmä ja sitten on tämä valtakunnallinen verkkokoulutus. Sen enempää nyt menemättä näihin ulkona oppimisen niin kuin käsitteiden pohdintoihin tai syvällisemmin näihin, niin kuitenkin ajatus siitä, että siellä ulkona tapahtuu monenlaisia asioita. Se ei ole pelkästään niitä hyvinvointivaikutuksia, tai se on niitä hyvinvointivaikutuksia, se on kasvatusta, me puhutaan paljon luontosuhteesta ja semmoisesta luontopositiivisuudesta. Me puhutaan niistä pedagogisista mahdollisuuksista, miten ulkona toimiminen mahdollistaa eri tavalla oppimista kuin niin kuin sisätiloissa opettaminen. Ja sitten tietysti se, että ollaan siellä aidoissa niin kuin, ympäristöissä, niin miten se niin kuin syventää ja muodostaa niin kuin laajemman kuvan siitä, mitä se ympäristökasvatus voikaan sisältää ja mitä asioita siellä voidaan oppia. Ja tosiaan ollaan sitten verkossa tai tässä live-koulutuksissa, niin me painotetaan tätä ulkona oppimisen näkökulmaa. No, mä toistan itseäni tai tämä dia toistaa itseään, niin voidaan mennä kyllä eteenpäin. Ja tosiaan pääkaupunkiseudulla on nyt maaliskuussa alkamassa. Ja siis ehdottomasti voitte ilmoittautua vaikka tänään jo mukaan ja varata HOKS-ajan, saman ajan, tämä henkilökohtaistamisajan ja pääsette kyllä opiskelemaan jo niin kuin saman tien, eli meillä on tämä jatkuva aloitus ja sen myötä pääsee kyllä sitten opintoihin kiinni jo hyvin nopeastikin. Ja tässä on vielä tuotu tähän dialle nämä Helsingin tai pääkaupunkiseudun ympäristökasvattajana toimimisen tutkinnon osan lähikoulutuspäivät. Eli Pasilassa ollaan. Meillä on Pasilassa meidän toimisto ihan ihan Pasilan junaradan vieressä, juna-aseman vieressä, ja toisella puolella on asema ja toisella puolella on keskuspuisto, ja sitä keskuspuistoa me hyödynnetään näissä lähipäivissä. No niin, ja mä voisin sitten vähän valaista sitä, että mitä tapahtuu sitten tämän verkkokoulutus, miten ihmeessä sitten ympäristökasvatusta voidaan opiskella verkon kautta. Ja tämä tosiaan, tavallaan, me ollaan totuttu hyppyyttämään ihmisiä tuolla pusikoissa ja viihdymme siellä itsekin aina vihreyden ja vehreyden ja erilaisten ympäristöjen äärellä, mutta ennen pitkään kävi selväksi, että itse asiassa ihmiset haluaa opiskella ympäristökasvattajaksi, mutta kaikilla ei suinkaan ole mahdollisuus sitten aina
olla tiettyyn aikaan tietyssä paikassa tai että siirtymät on pitkiä tai elämäntilanteet haastavia, niin päädyttiin sitten tarjoamaan myös tämä tutkintomahdollisuus ikään kuin melkein täysin verkon kautta. Ja tämä on tosiaan niin, että meillä on koulutukset ne on koko päivän koulutuksia ja toki ymmärtäen myöskin sen, että koko päivä ruudun takana istuen lamauttaa terävimmänkin ja innokkaimmankin ympäristökasvattajan alun sinne. Joten näissäkin koulutuspäivissä me hyödynnetään tosi paljon niin kuin erityyppistä opiskelutapaa ja me käytetään tosi monenlaisia menetelmiä. Aina jokaiseen päivään pyydetään myös varaamaan ulkovarusteet mukaan, jotta osa siitä koulutuspäivästäkin toteutetaan ulkona. Me voidaan kuunnella podcasteina jotain juttuja, me voidaan ottaa pariporinoita opiskelukavereiden kanssa, voidaan tehdä jotain muita tehtäviä, jotka vaikka dokumentoidaan sitten kuvin tai videoin sieltä. Ja sellaisia vaikka luonnon hyvinvointitehtäviä sitten itse tehden siellä. Ja tuossa verkkokoulutuksessa tietysti hyödynnämme monipuolista teknologiaa siinä mielessä, että monet tehtävistä ulkona tehdään usein puhelimen avulla ja kuulokkeet on tietysti oiva apu myös siellä ulkona toimimisessa. Ja sitten tietokoneen avulla ja kamera ja mikrofoni tietysti lisää sitä semmoista niin kuitenkin sitä inhimillistä kosketusta siinä ryhmän tekemisessä. Mutta tämä toisaalta vapauttaa sit siihen, että jos vaan on powerbank mukana ja virtaa riittää, niin voi tosiaan sitten osallistua, että jos verkkoa sen ihan erämaassa, jossa ei enää kenttä kuulu, niin sit voi olla hankalaa, mutta periaatteessa voi osallistua sitten tuolta tunturin jostain juurelta tai vähän pidemmältäkin sitten tänne. Ja ehdottomasti riippukeino on ihan huippuvaruste, voi kuunnella siellä hyvin luentoa myös ulkona. Eli siinä mielessä rohkeasti myös suosittelen tätä verkkoryhmää yhtenä vaihtoehtona. Ja nämä verkkokoulutuspäivät on tosiaan pääsääntöisesti siis ovat verkossa. Tuossa lukee Teams, todennäköisesti on itse asiassa Zoom, mutta koska me ollaan haluttu myös tarjota mahdollisuus siihen, että kun me koulutetaan noita menetelmäosaamista, niin sen takia me ollaan varattu yksi perjantai-päivän päältä, joka tehtäisiin kummallekin ryhmälle live-toteutuksena täällä Helsingin päädyssä niin, että päästöt oikeasti käytännössä testaamaan ja kokeilemaan niitä asioita paikan päällä. Ja tosiaan tässä nämä päivät on siis löydettävissä vielä sitten tuosta listauksesta, mutta tilanteet on moninaiset, niin kuin tiedämme. Tämä tutkinto onneksi on todella joustava ja sitä voidaan aina sitten vähän muokata sitä aikataulua ja ottaa huomioon sitten kunkin näitä tilanteita. Mutta jos on niin, että just nyt vaikka ei pysty aloittamaan, vaikka hirveästi kiinnostaisi, tai että on vähän nopeampi aikataulu kenties, että haluaisikin niinku rytinällä laittaa homman liikkeelle, niin meillä on tosiaan tämmöinen jatkuva aloitus, mikä takaa sen, että kyytiin pääsee, vaikka ei olisi niinku just tavallaan oikealla hetkellä silloin, kun juna on lähtövalmiudessa asemalla, niin sitten voi hyppiä vähän niin kuin liikkuvaa junaa ja me autetaan teidät kyytiin. Eli kysykää ihmeessä lisää tästä ja Riina on nyt sitten paras henkilö myös sitten vastaamaan tähän. Ja tosiaan meillä on sitten myös tehty sen takia just, että kun ihmiset lähtee kyytiin vähän eri aikoihin, niin meillä on myös opintojen tueksi tehty tämmöinen vielä verkkokurssi nimenomaan tämän ympäristökasvatuksen vähän niin kuin johdantokurssiksi, josta löytyy tosi paljon hyödyllistä tietoa, jota pääsee hyödyntämään sitten myös niissä lähipäivissä.
joskus saatetaan sitä aina vinkatakin, että hei, että lähipäiviä voi, että käykää tsekkaamassa myös täältä jotain osioita. Eli siellä riittää kyllä niin kuin aika paljon omaksuttavaa, niin sitäkin pääsee tekemään sit oikeastaan heti, kun opinnot alkaa, tai sitten on vuosi aikaa hyödyntää sitä, kun pääsee opintoihinkin, että kaikki ei tarvitse ehkä kerralla ahnehtia myöskään. Näin. Oikeastaan nyt sitten ensimmäinen asia, mihin kannattaa lähteä tutustumaan, niin on meidän nettisivuilla, eli sykli.fi, niin siellä on semmoinen osio kuin hakijalle. Ja sieltä löytyy tiedot siihen, että miten hakea näihin opintoihin ja mitä tulisi ottaa huomioon. Ja siellä on nyt yksi ensimmäisiä asioita, joita tulisi lähteä pohtimaan ja selvittämään, on tämä opintojen rahoitusmuoto. Eli voit lähteä oppisopimuksella. Meillä on Syklin oma oppisopimus, tai sitten jos astaa niin kuin oman paikkakuntasi tai alueesi ammattikoulun kautta, voit hakea sitten tällaista niin kuin oppisopimustoimiston kautta voit hakea sitten tämmöistä vierasoppisopimusta. Ja tähän edellytyksenä tähän vaihtoehto Ahan on se, että tulee olla vakituisessa tai ainakin tämän koko tutkinnon ajan kestävässä työsuhteessa työntekijänä tai yrittäjänä. Ja tulee tosiaan olla 25 tuntia viikossa sitä työtä. Ja jos tosiaan tämä työssäoloehto täyttyy, niin sit voi hakea näitä oppisopimusmahdollisuuksia tai oppisopimuksia. Sitten taas, jos syystä tai toisesta tämä ensimmäinen vaihtoehto ei ole sulle sopiva, niin vaihtoehto B on sitten tämmöinen valtionosuusrahoitus, eli erityisesti sitten, jos on työtön tai osa-aikatyö tai jostain syystä haluat tehdä tämän tutkinnon valtionosuusrahoituksella, niin se on myös mahdollista. Ja se on tärkeää muistaa työttömyysasioissa, että teidän tulee, tai siis työttömien työnhakijoiden tulee hyväksyttää tämä opiskelujen aloittaminen sitten siellä omassa TE-toimistossa. Ja opiskelijamaksuista sitten sen verran, että jos tämä on tämmöinen vierasoppisopimus, niin kysykää sieltä näistä opiskelijamaksusta, koska se vaihtelee. Meillä ei ole sellaista, että me voitaisiin täältä sanoa, että näin se menee aina, vaan jokaisella oppisopimustoimistolla on vähän omat käytäntönsä, niin kysykää sen oman alueen tosiaan oppisopimustoimistolta tästä rahoituksesta. Syklin oppisopimuskoulutus se opiskelijamaksu on 600 €. Ja tässäkin on sitten käytäntöjä, kannattaa käydä siellä omalla työpaikalla keskustelua siitä, että miten tämä maksu hoidetaan, kenen vastuulla se on. Ja samoin tämä omaehtoinen valtionosuusrahoitus, niin se on myös 600 €, työttömiltä 300 €. Ja tämä opiskelijamaksulasku lähetetään aina opiskelijalle, ja siinä voi valita tämmöiset niin kuin maksuerät halutessaan, eli 1–4 maksuerää. Ja erityisesti jos näistä maksuista ja näistä rahoitusvaihtoehdoista tulee kysymyksiä, niin meillä on opintotoimisto@sykli.fi, johon kannattaa sitten pistää kysymyksiä näihin liittyen, mutta ennen kuin laitatte sinne viestiä, niin käykää tosiaan tuolla meidän nettisivuilla, että jos sieltä jo löytyisi vastaus teidän kysymykseen, niin pääsette nopeammin eteenpäin. Ja tässä on tosiaan eri linkkejä sitten, joista voi hakea lisätietoa.
ilmoittaudu mukaan. Me tietysti toivotaan, että te kaikki tulisitte opiskelemaan ja päästäisiin yhdessä kehittymään ja parantamaan maailmaa. Tässä on nuo linkit suoraan näihin ilmoittautumissivuille sekä pääkaupunkiseudulle että verkkototeutukseen. Tosiaan multa voi sitten kysyä lisää, jos jää vielä tämän jälkeen pohdituttamaan jokin asia. Eli sähköposti on varmasti semmoinen, mistä kaikkein varmimmin saa yhteyden, mutta voi koittaa pirauttaakin, jos sattuisin olemaan silloin tavoitettavissa. Näin. Olikos vielä? No ei oikeastaan muuta kuin vielä muutama, tai oikeastaan viimeisellä dialla vaan muutamia tällaisia palautteita tai kokemuksia, mitä ollaan saatu opiskelijoilta. Eli tässä oli meidän infotilaisuus